kävellä. Kävin ojassa siinä. No kaksi vasenta. Ennen kuin on maali suora ja sitten viimeinen just, kiukka joo, oikein. Siellä jo. Siinä kaksi vasenta. Siinä. Mulla putosi peräoja. Ihan oli vasta. Kävin vaan tälleen. Ei mitään, siellä se oli seikkaillut taas. Isolla tiellä pikkusen sakkaillut siellä. Kyllä se ajaa huilu. Tämmönen pitkä mutkakin oikealle, joka on. Tää on vähän alemmat lappua, että näkee kuka on täällä takaa. Tää mennään mitään. Saatko sä sitten? Ei tästä tule. Kyllä. No tuleeko sitä mitään? Ei me jaksata koko päivää tässä. Tulee. Noniin. Niin, jakonistuko jo? Tuossa on iso lahe, kun lähtee se tie siihen. Niin, iso lahe mäeltä kun tuut, niin onko se ennen Koskista vai jälkeen? Ennen Koskista, ennen. Vasemmalla. Vasemmalla, niin joo. Noit, vodka. Vodka ei saa nyt vetää. Sitten ligataikin tulla. Ai se on jo maksu. Okei, good. All the road, yes. By one centimeter. Railway. Lindholm Road. Yeah. On, you remember before the last straight and then the right and then was the finish. Yeah. Before that you have overpressed two lefts. Yeah. On yeah, that yeah. One I think. So there's a. Sit loppu.
Se oli tämmönen epävirallinen. Joo. Okei. Okay. Mitä preso on polku? Urteellisella Italialla ne koittaa sanoa heille, mitä ne pitää tehdä. Okei. Entä sun pienille Pironenille luovuttaa? Entä lopettaa?